Tässä jaksossa esittelyssä kanavalla toistamiseen näkyvä Järvisen Joonaksen Volvo. Volvo on vähän muuttunut siitä, kun viimeksi nähtiin. Vähän on aika lievästi sanottu ilmiö. Mennään katsomaan, miltä se auto näyttää nykyisin. Tarvitseeko yrityksesi luotettavaa hitsausta tai kilpa-autosi turvakeikkoa? OJ Service toteuttaa vaativatkin projektit ammattitaidolla, teollisuuden koneasennuksista moottoriurheilun erikoisratkaisuihin. Tue Cruising Nightin toimintaa ostamalla kannatustuotteet verkkokaupastamme. Redblack.fi. Enemmän väriä elämään. Meiltä saat kaiken tarvitsemasi kynäruiskuista automaaleihin ja maalaustarvikkeisiin. Yhteistyössä myös V8 Only. Power to the people. Mitäs tässä on 2-3 päivää messuihin aikaa? Miltä homma näyttää? No, ehkä sinne selvit. Lyhyt väliraportti, mitä pitäisi tehdä vielä? No, vetää renkaat vanteille. Keula tietysti paikalleen. Tuulilasi. Niin, tuulilasi on ja jarruvarjotelineet tehdä loppuun. Ei paha, ei paha. Niin, vähemmän nukkumista. Niin, vähemmän nukkumista, enemmän tekemistä. Niin. Ei mitään, hei, tähän lauantaina tsemppiä. Jees, tehdään näin. Mä oon täällä Joonaksien kanssa, eli Joonas Lyytinen ja Järvinen, jotka on auton rakentanut. Sä oot vissiin omistajana. Jees, omistajana Joonas ajaa sitten. Joonas ajaa ja OJ Service eli sun firmas on sitten rakentanut aika pitkälti. Niin, en nyt voi sanoa, että toimitaan pääsponsorina, mutta aika hyvä mainosrako firmalle tämmönen. Kieltämättä. Mutta kauas tätä on nyt rakennettu tiuhaan tahtiin. No, finaalien jälkeen aloitettiin syksyllä viime syksyllä. Niin, heti seuraavalla viikolla. Palasiksi vaan. Ja viimeiset tehtiin tänään aamulla. No, suunnilleen. Lailla, niin. Asianomainenkin tätä on jonkun tunnin ollut rakentelemassa. Niin on. No ei mitään, lähdetään heti liikkeelle. Mikä auto tää on? Volvo 940 Turbo, 98 vuoden, ihan alkuperäinen ollut. Ja sitten se on vähän muutostöitä tullut tässä vuosien varrella. Lievästi sanottu. Eli tarkimmat katsojat varmaan muistaa, että tämähän oli meillä ensimmäisellä tallivierailulla tämä sama auto esitteellä. Mitä sen jälkeen on tapahtunut aika paljon. Niin, aika paljon joo. Lähti vähän rukkasista niin sanotusti. Niin, koska muistan, että siinä videolla puhuttiin, että se on ehkä vähän drifteri tai semmoinen. Niin, semmoinen joku katu. Jäädään vähän höntsäilemässä Niin, jossain. niin. Mutta eikö tää lähtenyt siitä, että te kävitte eka kokeilemaan sun autolla kiihytyshommia? Joo, lentokenttäkisoja. Ja sitten me käytiin Hannun mukana SMissä Kauhavalla ja siellähän se päätös syntyi, että kokeillaan ajaa Volvolla vähän SM. Joo. Sitten Kalajoelle siitä kokeilee. Silloin se oli Tina Kutosella. Joo. Mitä se kulki silloin parhaillaan? Se oli 8 maalia, en mä muista enää niin. Niin se laitettiin vaan 8. Niin se on niin lyhyt rata. Niin, kyllä. Vartilla se meni niitä 12. 11.53 taisi olla paras. Joo. No Tina Kutonen on nyt sitten häipynyt, niin katsotaan nyt moottoria vähän. Joo. Ja tänhän nyt tunnistaa aina, että se on L:ssä, mutta kerro vähän tarkemmin, mitä kaikkea se pitää sisällään. Ja... No siellä on H-profiilit nyt vaihdettu ja eipä nyt ihmeitä ole tehty. Kannet on portattu ja perus 5.3 alu. Mitään muuta ihmeellistä siellä nyt nokkaa ja nämä perussetit on. Vesimetsku tulee käyttöön. Katsotaan miten se pelaa, se voi olla vähän kinkkinen, mutta kokeillaan, yritetään. No isot turbot siinä on ainakin. Joo, ne on nyt 7.3. Katsotaan miten niillä saadaan herääkin tää vehjä. Joo. Paljon sulla olisi tehotavoitteet tässä? No, minkälaisilla tehoilla olisi tarkoitus ajaa? no vaihteisto kestää nyt joku 900 vaihtoa. Et sitä ei yritetä kauhean. Ei, ja sekin voi olla aika semmonen. Katsotaan nyt vähän miltä se tuntuu. Joo. Nettiä lähtöä. Niin. Lähdöstä vaan kierroksia ja painetta pois. Joo. Ei se. Koitetaan ajaa kausi silloin. No mikäs luoto siellä on sitten perässä? No siellä on nyt se 8 HP. Siellä on se paljon puhuttu 8H. Juu.
Ja kaikki toimii sen maksekun kautta. Joo. Noi vesimetskut ja kaikki tulee sieltä. Niin kaikki ohjataan maksamaan. Juu, koitetaan saada se pelaa. Se olisi simppelein ratkaisu. No, korimuutoksia tähän on tehty ihan hirvittävä määrä, mutta ennen kuin lähdetään niitä tutkimaan sen enempää, niin käydään katsomaan toi maalausprosessi. Tekis mieli sanoa, että tää on parasta hommaa. Parasta hommaa, mitä voi tehdä ilman housuja. Viimeiset esivalmistelut ennen kuin aletaan maalaamaan. Pojat siellä vielä putsailee vähän peltejä tinnerillä ja rasvan poistolla ja sielläkin aletaan vetää maalia. Ensin vedetään konehuoneen ja sitten auton alta ja lopuksi sitten sisusta, mikä on varmaan se kaikista ärsyttävä vaihe. Tässä videolla mukana ja Volvon maalauksen meille tarjoaa redblack.fi. Käykää tsekkaa Redblackin verkkokaupat, sieltä löytyy ihan jokaiseen maalauskollektiin tarvikkeet. Ei mitään, mä oon vedän nyt maskin päähän. Jos sun kaverisi joskus pyytää sua maalaamaan sen kilpurin sisusta, niin on hyvin tärkeää, että sä et suostu siihen. Maalina tosiaan oli Imron Elite, joka oli tarkoitettu tässä tapauksessa suoraan pellille, eli se ei tarvitse pohjamaalia. Siellä on se ruosteineisto aine joukossa. Värisävy on Ralli 9005 mattana. Mutta se on pikkusen yliohennettua, niin mä veikkaan, että siitä tulee sellainen puolikiiltävä. Lopputulos jännittää tietenkin aina. Mutta iso kiitos Redblackille siitä. Ja käykää redblack.fiissä kattoo verkkokaupasta itsellenne jotain maalaustarvikkeita. Lähdetään nyt koriin käsittelemään sitä, että mitä kaikkea siinä on vielä Volvoa. No etulattiat on aika lailla alkuperäistä ja tietysti ulkokuori, mutta kaikki penkkien takaa on uutta. Joo. Runkoaiset on tonne. Niin on. Joo, eturunkoaiset on ne pätkät siellä vielä. Joo. No, ovet ja noi on vielä vissiin alkuperäistä. Juu, kevennetyt mallit. Niin. Mutta ei ole vielä lähdetty laittaa kuituja. Ei vielä. Joo. Haaveissa on kyllä jo. Totta kai. No mitäs toi häkki sitten, mitä tuossa jo vähän katsottiinkin, se maalausta, niin No sehän on 7,5 häkki, että sillä saa ajaa maksimissaan niitä 7,5 aikoja. Ja se on Dokollis tehty. Joo. Tuon OJ Servicen kanssa me tehtiin. Minkälainen homma tuommoisen häkin tekeminen? On siinä työtä. Ihan mukavaa hommaa. Toi on tosi hyvää kamaa työstää toi Dokolle ja siinä Tervakoskella Sametti taivuttaa noita ja Joo. Helmannilta saa läheltä putkeen ja sinänsä nyt kun vaan jaksaa hieroa tommoset. Joo, siinä kyllä näkee, että on nähty vaivaa Joo. hitsaussien kanssa. On joo, ja kyllä mä sanoin, että siellä muutama peilikarvikin oli, että kyllä siinä kiroiltiinkin vähän sitä. Niin, mä muistan, että siinä oli kaikenlaista, mutta täytyy sanoa, että vaikka mä oon vähän ehkä jäävi sanoa, mutta tuli sitä hito hyvän näköinen. Tuli joo. Joutui siihen kaikki matalat kolvit ostaa ja kaikki mahtuu noin ahtaammat paikat tekee. Joo, ja tuulilasi piti olla irti. Se piti olla irti juu. On se aika kikkailu, että sitten tehdään tiettyyn vaiheeseen häkki, että saadaan pudotettua se tarpeeksi alas, saadaan yläpuolet hitsat. Niin, että siinä saa vähän miettiä, missä järjestyksessä. Niin, ei sitä voi vaan roiskia sen. Joo. No sitten nämä lattiat, mitä on tehty, niin se on vähän sääli, että ne on jouduttu verhoilemaan, mutta onko se niinku sen sääntöluonnon takia? Siellä pitää olla se 0,7 pelti. Niin. Pyöräkotelo, se ei saa olla mitään kuitua eikä... Joo. Ja sitten jos mennään Original Streetiin, niin se vaatii verhoilua. Niin, just sitä miesin. Siinä oli joku sääntöjuttu. Juu, kyllä. Ja tuleehan siitä aika kliinikin. On se nätin näköinen, se näyttää melkein katuautomaisesti. Niin, hävittää kaikki ne mikkimakkarat sieltä välistä. Niin, no joo. Niitähän ei oo se. Ei ollenkaan. Kaikki istuu täydellisesti. Todellakin joo. No ei mitään, tässä vaiheessa mä voisin kavuta tonne sisään. Kokeile. On aika tiivis ja intiimi tunnelma täällä. Joo.
Mutta kyllähän tätä pystyy ajamaan. Eiköhän, toivotaan niin ainakin. Onko tää niinku tää shifteri, mä aloin heti ihmetteleen tässä, että se on niinku digitaalinen? Joo. Tästä saadaan nyt sitten kaikki ohjelmoitua. Siinä on ne Maxekulla omat juttuunsa, että kun painaa jarruja ja pitää vaikka eteenpäin, niin lähtee sitten tavallaan D päälle. Mutta muutenhan tää on niinku sekventiaali. Niin, kyllä. Ja mitä mä oon kattonut videoita, Pate näytti tossa, niin aika hätäisiä ne on ne vaihdot. Joo. Sitä ne on monet kehunut, että toi on tosi nopea askel. Joo. Ja just noita ohjelmoitavuutta on sitten ihan eri lailla kuin näissä perinteisimmissä. Joo, se on tosi monipuolinen ainakin kuulemieni perusteella ja lukemani perusteella. Katsotaan sitten mikä on todellisuus. Niin, et vieläkö se vannotkasi hopea niin, no. Ja sitten myöhemmin. Mutta joo, on kyllä jämäkkä. Joo. No mitäs sitten toi oli Haltekilla toi moottoriohjaus? Eikö? Joo, näyttö on jo Haltekin. Niin, Haltekin näyttö, mutta Maxeku jo ohjaa sen kaiken. Joo. Sulla on täällä on katkaisijat ja tuossa on lisää katkaisijoita. Joo, tästä tuli aika kliini, tänne ei tullut nyt oikeastaan mitään ylimääräisiä katkaisijoita enempää, että kaikki ohjataan näistä näppäimistä ja toivotaan, että kaikki toimii. Ja tuossa toinen Joonas mua varoittelikin, että älä koske tuota sammutusjärjestelmää, että se on kytketty. Joo, siellä on kyllä onneksi sokka paikalla, että ei pääse vetämään. Se ei voi räklää. Niin no. Missä Jarruvarjo? Voiko vetästä se? Voi vetästä, joo. No en mä uskalla. Siitä vaan voi. Se ei ole vielä kytketty. Joo. Ihan syystäkin. Sehän on siellä hyvä kevennys tälle videolle. Niin on. Sulla on tuommoinen pedalboxi ilmeisesti asennettuna. Joo, oli aika vaikea miettiä, että millainen poliisysteemi tähän taas toteutetaan. Juu. Sitten löytyi tommonen pedalboxi, mikä on 2 polkimella, niin se oli kaikista järkevin. Ja nopein tehdä tähän. Joo, ja nätistihän se tulee tuohon lattiaan. Juu. Munkin mittainen vielä mahtuu. Me nyt ollaan aika saman mittaisia. Ja Joonaskin on vissiin aika saman mittainen, että Joo. pystyy ajamaan molemmat. Nää on aika hankalia saada se ajoasento mitenkään järkeväksi. Niin, kyllä. Sitten kun lattiakin on tullut korkeammalle ja Juu. miten sä saat sen... No, ei nää nyt pidä ollakaan niin mukavia. Ei, se ei ole pääasia. Sitten toi näkyvyys tonne vasemmallekin, sekin on semmonen vähän... Joo, kunhan näkee ne lähtövalot, niin se on riittävä. Se riittää siihen. Sulla on tässä käkkärikin on tämmönen, tää on hydraulinen käsi. Joo. Sillä voidaan nyt sitten vähän vaikka kuormauksessakin auttaa. Joo. Sillain. Rattiinhan tulee kaikki transbreakit, siellä lisätään vielä luultavasti nappeja lisää, että saadaan Joo. kaikki sitten paukut siihen ja lainlogit sun muuta. Joo. Miten ne toimii ton Maxekun kanssa? Ne on ihan kaikki ohjataan löytyy. kaikki sieltä sitten. Joo. Joo, niin ei ole virtoja ollut tosiaan päällä vielä, et ensi viikonloppuna kokeillaan ekan kerran virrat päälle ja katsotaan, että kanväylästä löytyy kaikki vehkeet ja sitten kokeillaan käyntiin luultavasti. Jännittävää aikaa. Niin, kunhan se oli se penkkiaikahan on varattu. Joo. Mehän ollaan tosiaan nyt kun tätä jaksoa kuvataan, niin me ollaan täällä Tampereen Hot Rod and Rock Showssa. Ja sitten tässä on nyt seuraaviin kisoihin, oliko kuukauden päivät? Joo, kuukauden päivät. Ja sitä ennen pitäisi dynottaa ja... Tehdä kardaani tietysti ennen dynoa ja loput letkutukset ja jarrut vetää loppuun. Ja... Äkkiä se kuukausi ei kuulosta kovin pitkältä. Ei kuulosta. Mutta ei, kyllä meillä löytyy luottoa, että sä ehdit hoitaa ne kaikki. Parhaamme yritetään. Oji auttaa siinä. Oji hoitaa homma. Niin on. Tosiaan noita takaovia ja takaluukkua ja näitä on vähän kevennetty. Ja sitten ilmeisesti lasit on vaihtunut polykarbonaattiin. Joo. Ne olikin itse asiassa viime kauden jo karbonaattia. Okei. Talvellahan ne haluttiin saada tummaksi, tai Järvin oikeastaan halusi saada ne tummaksi. Niin. Semmoinen hieno ratkaisu, että haetaan Tokmannista tummennuskalvot ja se on kaikki voi arvaa miten siinä kävi, ei ne tarttunut karbonaattiin. Ja... Niin, siinä ei toimi vissiin karbonaatissa ihan kaikki kalvot. Ei ilmeisesti, mutta sitten käännyttiin asian sammuttelaisten puoleen ja Gucci-tavinut siltä saatiin tommoset erittäin hyvät kalvot siihen ja siellä tuli kaikki ohjeet ja ihmeet mukana siinä, että jos me saadaan tämmöiset ikkunat kalvotettua, niin kyllä mä sanon, että kuka vaan saa ikkunat kalvotettua siinä kohtaa. Joo, toi ei vissiin ollut ihan niin helppo homma. Ei. Vähän siellä oli hitsauskipinöitä jäänyt tonne lasin. On aika reilusti, että niitä ei hirveästi ole varattu. Mitä olisi ehkä pitänyt tehdä, mutta Kiire on kiire.
seuraavaan setuppiin sitten me pyydetään kutsuta taas uudet kalut. Niin. Mut joo, iso kiitos Quartzille siitä. Tuohon taka-akseliin on kanssa panostettu, eli kerro vähän siitä. No siellä on nyt semmonen peltikuorinen Strange 9-tuumainen alukeissi. Joo. Ja 3/5 vetarit. Juu, eli se ei toimi sulakkeena. Ei pitäis toimia. Ja siinäkin OJ-service on tehnyt kaikki hitsaustyöt. Joo, se vuori hitsattiin, tai se on Chassis Engineerin valmis sarja, mutta hitsattiin nippuun ja... Eli sieltä tulee semmonen palapeli, minkä Joo, semmonen palapelikanta. Se on varmaan 2 tai 3, tai ollaan tuumamitallahan se on. Niin on. palapeli isoille lapsille. Itse alkaa saa backbraceit tehtiin sitten itse ja linkkikorviin tuli leikkeenä sitten vielä ne tukilaput ulkopuolelle ja jikit tehtiin niihin sillain, että nyt pystytään tekemään kyllä noita ihan jos joku muukin tarvii. Ja tähän muuta siinä oli. Kaikki täyttöroput. Samanlaisia tulee Wispoonin kiinnikkeet, kaikki tämmöiset tehtyä vakaa kiinnikkeet. Joo, eli jos tarvit viimeisen päälle 9-tuumaisen, niin ota OJ-serviseen yhtä. Niin, kyllä. Siitä on vähän meidän somessakin on kuvia ja nettisivuillakin on kuvia siitä 9-tuumaisesta. Niitä näkee sieltä. Jutellaan tähän loppuun vähän vielä tuossa itse kilvanajosta. Niin teillä on tämmönen tiimi vähän ikään kuin, missä Hannukin on mukana, jonka tuo Rambleri kuvattiin toissa jaksossa. Joo, Hannuhan on toiminut meillä vähän niinku oppi-isänä. Niin, senseinä tässä hommassa. Niin on. Se menee tähän hullutteluun kaikkiin. Niin. Siitä voi syyttää tai kiittää. Varmaan molempia. Mutta joo. No, mitäs luokkaa te nyt sitten tarkoitus ajaa? Pro ET ajetaan nyt. Joo. Tää kausi ainakin viemme Volvolla. Hannuhan sitä on ajanut jo monta vuotta, sä oot ajanut sitä. Nyt alkaa 4. Niin, kyllä. No mitäs yleisesti siellä, vaihtuuko siellä autot paljon? Nyt tää edellinen kausi tai viime kausi, niin tuli aika paljon lisäystä. Joo. Uusia autoja? Joo, kyllä. Ja uusia kuskeja? Joo, meitä oli 12-16 autoa niin kuin kauden aikana Joo. per kisa. Kun huonompina vuosina Pro ET:ssä on voinut olla, että on vaan 5 autoa. Joo, no se on aika... Sehän on siitä vaan tosi hyvä luokka, että sä et tarvitse mitään satoja tuhansia budjetteja tai Sä mitään. voit vetää millä vaan. Niin, täällä messuillakin on yksi saappi, mikä se on 900, mikä se 93. on? Niin, semmonen turbosaappi ja sillä ne ajaa. Eli sille ei niinku sinänsä ole väliä, mitä se auto... Ei sillä No, ole. kunhan se täyttää vaan turvallisuusmääräykset ja FOR-säännöt. Sä voit mennä ajaa. 9,0-19,99. Niin. No se, aika että jos se on, joo. jos se 20 sekuntia menee, niin sitten ei kannata mennäkään. Et sä varmaan keksit joku muun laji. Se on aika ikävä, kun Hannukin oot ainakin kerran ajanut sillä lailla, että lähdet 4 sekuntia myöhemmin lampuista kuin Joo. aikaisempi. Niin se alkaa olemaan vähän semmonen ikävä pitkä väli. Niin. On tossakin, jos ajatellaan silleen, jos mä ajan jotain 17 sekunnin autoa vastaan, Niin. niin mä venään 8 sekuntia siinä lähtelyyn. Niin. Sitten se otetaan siellä hyppää. Jokainen voi miettiä, että kuinka pitkältä se tuntuu katsoa sitä toista, kun se menee sinne. Niin. Joo, se rupeaa olemaan vähän vaarallista, kun toisella alkaa loparit olemaan niin kauan, niin. Se on kuin seinään. Niin, sepä. Jos ajatellaan silleen, että sillä on vaikka 17 sekunnin autolla on 120-130 loppunopeus. Juu. Mä tuun 230. Sitten jos siellä sattuu jotain sen lopussa, niin kuin mulle vaikka silleen, että vaikka rengasrikko tai jotain, että mä osun siihen toiseen. Ja sillä ei ole semmoista 17 sekunnin autossa ei ole mitään turvasäädöksiä. Niin, se voi olla ihan normaali katuauto. Kyllä, ja onkin. Joo. Niin, sä tuut 230 tavallisen auton kylkeen. Juu, tai perään tai... Ei ole kiva. Ei. Se on, jos se lähtee semmonen tavallinen auto siitä vauhdistakin niin kuin katon kautta, niin riskit rupeaa olla aika isot. Mutta onhan ne joka luokassa. Riskit isot. Niin. Sinänsä ei nyt onneksi siellä nyt ei oo mitään 20 sekunnin autoa, vaikka säännöt sen Niin, käytännössä salliikin. sallii. Niin. Ei kukaan niin itse tuhaneet lähtee. No ei. Mut miksi te lähtee sitten eri aikaa? Hannu saa sen selittää. Kun sä niin kuin määräät itse sen dialin, niin eli sen ihanneaikas. Niin. Että jos sulla on vaikka 9,45 esimerkiksi. Niin, että sitä sä uskot, että sä pääset 945 tai tavoite on tai... Niin, se on Joo. se tavoiteaika. Niin.
Mut sit jos sä ajat alle, niin se on niinku hylätty. Niin ajat niin kovempaa kuin se. Niin. Joo. Ja mulle kävi silleen toissa vuoden motoparkin elokuun kisassa. Keli muuttu. Niin mä muutin line-upissa. Mä en muista ihan tarkkaan, mutta oliko se 11? No sanotaan nyt vaikka, että mulla oli ikkunassa 11.65 Montella. Ja mä muutin sitä vielä sitten, se oli mennyt 11. Se oli mennyt edellisessä lähdössä hitaammin, niin mä muutin sitä dialinia tuhansosa huonommaksi. Joo. 11.66. Ja mä otin Herrasen Jesse Darttia vastaan niinku superhyvä reaktion. 0.001. Joo. Se on hyvä reaktio. Ja kun mä muutin tuhansosa hitaammaksi dialin, niin siinä line-upissa, niin vittu mä ajoin tuhansosa alle. Se on tarkkaa puhua. Onko se nyt sitten niin, että mitä lähemmäs sä pääset sitä sun ilmoittamaan ihanneaikaa, niin sitä parempi se on niin tuloksen kannalta? Joo, aika-ajossa varsinkin. Joo, okei. Mut käytännössä se menee sillä lailla, että kumpi on maaleviivauden, niin se voittaa. Niin, joo, sen takia siinä on se ero. Niin, sen takia siinä on se tasaus sillä lampulla. No niin, nyt mä ymmärrän. Joo, mutta se on niinku brackettia. Joo. Ihan brackettireisingiä. Mut tulkaa kesällä katsomaan kisoja. Ja ajamaankin ilmeisesti porukkaa mahtuisi vielä. Joo, kyllä. Joo, ja FHR:lla on nykyään semmoinen porkkana, että jos sä ajat lisenssin, niin kuin perjantai-päivä yleensä on se harjoituspäivä, milloin on hyvä ajaa lisenssiä. Niin sä saat lisenssimaksua 120, kai se oli. Joo. Niin tai tämän vuoden maksuja nyt kukaan ei vielä tiedä, viime vuonna oli. Niin FHR antaa kädenojennuksena sen kisan kaupan päivän. Sun ei tarvii maksaa muuta kuin se lisenssi. Joo. Se saa tai 3 päivää SM-kilpailu. 120. Se on halpa. Ei kun Caminolla vaan. Niin. Tai Niin. Hei, tuosta lisenssistä voitaisiin vielä vähän kysyä tyhmiä kysymyksiä. Joonas, sä ajoit sen lisenssin nyt viime vuonna. Viime vuonna Kalajoella. Minkälainen prosessi käytännössä on? No siinähän otetaan nyt niinku varsinkin kun on uusi kuljettaja ja vielä kaiken lisäksi vieras auto, niin otetaan sillä muutama rauhallinen lähtö, ajellaan vähän sillä puolikaasulla, ei nyt ihan täysiä. Ja sittenhän ne seuraa siinä, että miten sä asetut valoihin ja miten purnikset onnistuu ja miten se ajaminen nyt ylipäätänsä menee. Ratakäyttäytyminen. Ajat ihan miten sattuu ja ei tule mitään, niin sittenhän ne sanoo, että ei varmaan kannata nyt vielä lisenssiä ajaa. Aika höllät ne säännöt on just tuollakin aina. ja sit kirjalliset tietysti. Niin, siinä on kirjallinen. Eli lukeekin pitää vielä osata. Niin. Ei sovellu ihan kaikille. Ja se oliko se 4 sivuinen vai 3? Kirjallis. Aika monta sivua. Joo. Säännöt täytyy olla aika tutut, kun siinä menee kirjallisiin. Mut se on hyvä. Joo. Se on hyvä. Se on hyvä, että on joku tommonen. Kyllä. Ihan jokaista punaniskaa ei päästetä sinne ajamaan. Niin. Kyllä. Sittenhän niitä lisenssejä on eri korkuisia. Niin, mihin toi nyt toi, onko se 10.00 asti? Joo. Tää nykyinen lisenssi. Niin, Mähän joudun ajaa. Eli jos sä ajat nyt niin kovempaa, niin kuin Niin. nyt todennäköisesti ajat, niin... Niin, mä joudun ajaa uuden lisenssin. Joo. Ei todennäköisesti, mutta toivottavasti. Tai lisenssin korotus. Niin, kyllä. Mutta siinä on vähemmänkin, se kirjallisen osuus on, jos ajatellaan, että se on niin kuin normaali lisenssin 4-sivuinen se tentti. Niin. 4 paperia täyttää. Joku sanoi, että tuossa on sivu tai 2. Joo. Se on paljon suppeampi. No, tässä on nyt tullut tosi hyvä tietopaketti aiheesta, mutta kysytään nyt vielä, että mitä se Volvo nyt sitten olet, tai pitäisi kulkea kesällä? Alle 10 toivotaan. Niin. Mutta Niin, Petissä nyt ei saa ajaakaan alle 9 ja niinkö se meni. Niin 900. Niin. No me toivotaan cruising night, että se olisi matala 9. Niin. se olisi hienoa. Se olisi se. Siinä on monta muuttujaa, että miten se alusta toimii. Ja kaikki pitää säätää ja kun auto on käytännössä ihan uusi. Sitten kun kaikki saadaan säädettyä, miettii ne askikranatoituu. Ja siinähän menee silleen, että jos toivoo sitä matalaa 9, niin se, vaikka siellä olisi 900 heppaa, niin se 60 jalka, niin pitää silti olla hyvä, koska muuten se ei mene. Niin, ei me.
Sehän oli vähän räpiköimistä Volvon kanssa, sen manuaalin kanssa, kun ne 60-jalkaiset oli melkein 2 sekuntia. Niin silloin ajettiin perinteisellä kytkimen kanssa manuaali vai? Joo. Lemarin dieselin askel. Joo, Kakkosella lähettiin, niin se oli oikein semmonen, ei siitä tullut mitään oikeastaan. 20 sulatettiin. Joo, kun me ei saada sitä painetta niin. Millään siitä. Niin, moottorista. se ei herännyt siihen. Niin, se ei niinku noussut vaikka mitään. No siitä ei tän setupin kanssa on. Pitäisi olla sitä ongelmaa. Ei. Jotain muutahan me sieltä sulatetaan. Kyllä sieltä aina löytyy se. Pistäkää tuohon alle veikkauksia, mitä Volvosta sulaa se. Ei Joo. Selvä, mutta kiitoksia, että katsoitte jakson ja tulkaa juttelemaan jätkille tuolla tapahtumissa ja kyseleen tyhmiä. Ei mulla muuta. Se on morjesta. Moro. Se pitää vaan tulla vielä lähemmin. Ei halua. Mä oon täällä Joonas. Poske kiinni.